Itsenäinen Suomi. Suomi itsenäistyi 1917, mutta ajautui sisällissotaan, jossa Saksan kouluttamat jääkärit johtivat hallituksen joukot voittoon. Toisen maailmansodan puhjettua Stalin aloitti talvisodan 1939. Suomi selvisi siitä koko kansan ponnistuksin, mutta liittyi Saksan hyökkäykseen Venäjälle 1941. Saksan hävittyä Suomi koetti luovia puolueettomana. Kun Neuvostoliitto romahti, Suomi liittyi Euroopan unioniin 1995. Kansalaissodasta talvisotaan. Talvisota. Ulkolaiset toimistot ilmoittavat, että 44. divisioona olisi menettänyt 14 000 miestä. Tämä väite on yliluonnollisen mielikuvituksen tuote. Mainitulla divisioonalla oli rintamalla 10 000 miestä. Miten se sitten olisi voinut menettää 14 000? Todellinen miesukka oli 900 miestä, minkä oli etupäässä Pakkanen aiheuttanut, eivätkä Suomen armeijan sotilaalliset toimenpiteet. Mutta ulkolainen lehdistö vaikenee siitä, että suomalaiset ovat menettäneet kaatuneena 2000 miestä. Fasismin nousu. Moni Euroopan maa luopui kansanvallasta 1920- ja 1930-luvulla. Hitlerin kansallissosialistit tulivat valtaan Saksassa ja Mussolinin fasistit Italiassa. Britannia ja Ranska koettivat myönnytyksillä hillitä sotaisia diktaattoreita. Lopulta vuonna 1939 ne asettuivat vastustamaan Hitlerin hyökkäyksiä ja Eurooppa suistui sotaan. Myöntyväisyys. Natsien tultua valtaan vuonna 1933 Saksa esiteltiin ulkomaailmalle voimakkaana ja luottavaisena kansakuntana. Sotilasparaateissa Saksan armeija näyttäytyi vahvana ja hyvin varustettuna. Suurissa joukkokokouksissa juhlittiin kolmatta valtakuntaa, jonka natsit aikoivat perustaa tuhanneksi vuodeksi. Tapahtumien keskipisteenä oli natsien johtaja Adolf Hitler. Hän piti tunteisiin vetoavia puheita, jotka lisäsivät hänen kannatustaan saksalaisten keskuudessa. Espanjan sisällissota. Falangisti. Natsi-Saksa. Natsi-Saksan juutalaiset. Kun natsit nousivat valtaan 1933, he alkoivat vainota Saksassa asuvia juutalaisia. Natsit syyttivät Saksan juutalaisia monista maansa ongelmista. Juutalaisten kirjoittamia kirjoja poltettiin julkisesti,
juutalaisten ja ei-juutalaisten väliset avioliitot kiellettiin. Hitlerin iskujoukkojen jäsenet maalasivat Davidin tähden juutalaisten omistamiin liikkeisiin. Kaduilla julistettiin juutalaisvastaista propagandaa. Myös kouluissa saksalaislasten mieliä käännytettiin raakaan juutalaisvastaisuuteen. Venäjän vallankumous. Venäjän tsaari Nikolai II kukistui maaliskuun 1917 vallankumouksessa. Maan johtoon tuli vapaamielinen hallitus. Bolshevikit vaativat Leninin ja Trotskin johdolla työläisten neuvostoja ottamaan vallan. Bolshevikit kaappasivat Venäjän hallitusvallan toisessa kumouksessa marraskuussa 1917. He perustivat ensimmäisen kommunistisen valtion. Marraskuun 7. päivän aamuna 1917 pieni bolsheviikkivallankumouksellisten joukko tunkeutui syrjäytetyn tsaarin talvipalatsiin Pietarissa. Iltaan mennessä palatsi oli satojen vallankumouksellisten hallussa. Väliaikainen hallitus kukistui ja bolsheviikkien johtaja Lenin kaappasi vallan Venäjällä. Stalinin hirmuvalta. Syyt ja seuraukset. Bolshevikki propaganda. Merimiehet, toverit, tervehtiessäni teitä, en vieläkään tiedä, uskotteko väliaikaisen hallituksen lupauksiin. Sen kuitenkin tiedän varmasti, että kun kauniita lupauksia annetaan, teitä petetään samalla tavoin kuin koko Venäjän kansaa. Merimiehet, toverit, meidän on taisteltava sosialistisen vallankumouksen puolesta. Taisteltava, kunnes köyhällistö saavuttaa täydellisen voiton. Eläköön koko maailman sosialistinen vallankumous! Trotski. Ensimmäinen maailmansota. Elokuussa 1914 suuri sota puhkesi Euroopassa Saksan johtamien keskusvaltojen ja Ranskan ja Britannian johtamien ympärysvaltojen välillä. Kumpikaan liittokunta ei saanut selvää yliotetta, ja sota jatkui vuosikausia. Noin 10 miljoonaa ihmistä kuoli ennen ympärysvaltojen pääsyä voitolle marraskuussa 1918. Kuolema seurasi koko ajan niiden sotilaiden kannoilla, jotka taistelivat ensimmäisen maailmansodan länsirintamalla raskaan tykistön jatkuvassa tulituksessa. Konekivääri tuli kaatoi sotilaita heti, kun he nousivat esiin juoksuhaudoistaan. Vastakehitetyt panssarivaunut suojelivat eteneviä joukkoja jatkuvalta sulkutulelta. Merellä sukellusveneet hyökkäsivät laivaväylille ja upottivat torpedoin matkustaja-, rahti- ja sotalaivoja. Moottoroidun vedenalaisen ohjuksen osuma saattoi upottaa laivan ällistyttävän nopeasti. Elämä taisteluhaudassa. Millaista elämä juoksuhaudoissa? No, mutaista ja ahdasta ja likaista. Kaikki peittyy mutaan.
Tilaa ei ole. Ja jos jossain juoksuhaudoissa kävelee selkä suorana, panee henkensä alttiiksi. Tietenkin täällä likaantuu ja nokeentuu ja koko paikka haisee, niin kuin voi kuvitella. Pitkin päivää granaatit paukkuvat ja luodit viuhuvat, kun sakemmanit laukovat aamuvarhaisesta puoleen yöhön kivääreillä ja konetuliaseillaan meitä kohti. Länsirintama. Syyt ja seuraukset. Kaasuhyökkäys. Kello 5 iltapäivällä alkoi yllättäen raivokas pommitus. Odon kellertävän vihreä pilvi ilmestyy saksalaisten linjoilta varustusten pohjoispuolelta ja ajelehti ilta tuulessa matalalla kohti meidän juoksuhautojamme. Se poltti kurkussa, aiheutti kipua rinnassa ja teki hengittämisen melkein mahdottomaksi. Sylin verta ja silmissä sumeni. Luulimme kaikki, että olimme mennyttä. Toinen maailmansota. Toinen maailmansota alkoi Euroopassa syyskuussa 1939. Saksan diktaattori Adolf Hitler halusi kolmannen valtakuntansa hallitsevan koko Eurooppaa. Aluksi salamasota tuottikin menestystä. Vuodesta 1943 Yhdysvaltojen, Neuvostoliiton ja Britannian yhteisrintama osoitti ylivoimansa. Saksa antautui toukokuussa 1945 9 päivää Hitlerin itsemurhan jälkeen. Sodassa kuoli yli 20 miljoonaa eurooppalaista. Yli 5000 laivaa kuljetti 156 000 liittoutuneiden sotilasta Englannin kanaalin yli kesäkuun 6. päivän aamutunteina vuonna 1944. Yhdysvaltojen, Britannian ja Kanadan joukot siirtyivät laivoista maihin nousu aluksiin, jotka kuljettivat heidät Normandian rannoille Pohjois-Ranskaan. Näin alkoi operaatio Overlord, peitenimeltään D-Day, historian suurin merihyökkäys. Liittoutuneet kohtasivat saksalaisten ankaraa vastarintaa. Taistelu kävi kiivaana ja tuotti lukuisia kuolonuhreja. Arviolta 10 000 liittoutuneiden sotilasta kuoli, haavoittui tai katosi. Iltaan mennessä liittoutuneet olivat saaneet maihin 10 divisioonaa aseineen ja varusteineen. Länsi-Euroopan vapauttaminen natsien miehityksestä oli alkanut. Juutalaisten joukkotuho. Liittoutuneiden eteneminen. Sodan kulku.
Lontoon pommitukset. Syyskuusta marraskuuhun 1940 Saksan ilmavoimat pudottivat Lontooseen lähes 100 000 pommia. Joka yö tulipalot loimusivat eri puolilla kaupunkia. 3 kuukautta kestäneissä Lontoon pommituksissa kuoli yli 130 000 siviiliä. Jotkut lontoolaiset koettivat suojautua pommien tuhoilta nukkumalla maanalaisen rautatien asemilla. Itsenäinen Suomi. Suomi itsenäistyi 1907. Pula-aika. Yhdysvaltojen talous kasvoi huimasti 1920-luvulla jatsyhtyeiden ja Charlestonin tapaisten tanssivillitysten kaudella. 1920-luku oli myös kieltolain aikaa, jolloin gangsterit kiskoivat suojelurahaa. Wall Streetin pörssiromahdus syöksi Yhdysvallat 1930-luvulla joukkotyöttömyyteen. Lokakuussa 1929 osakkeiden arvo romahti ja ihmiset menettivät omaisuuksia yhdessä yössä. Seurasi talouden lama, joka aiheutti joukkotyöttömyyden. Työttömät jonottivat ilmaista ruokaa soppakeittiöistä. Myös maanviljelijöille koitti ankarat ajat. Keskilännessä liikaviljelyn ja kuivuuden kuluttama maa muuttui pölyaltaaksi. Viljelijät eivät kyenneet maksamaan lainojaan ja heidän oli pakko jättää kotinsa. Monet perheet lastasivat omaisuutensa kuorma-autoihin ja suuntasivat länteen, Kaliforniaan, aloittamaan uuden elämän. Wall Streetin pörssiromahdus. Kieltolaki. Hollywood. Uusi jako. Jatsin aika. Tyynenmeren sota. Vuosina 1941-1945 Japani soti Yhdysvaltoja ja sen liittolaisia vastaan Tyynenmeren herruudesta. Vähitellen Yhdysvaltojen sotilaallinen mahti kasvoi. Japani antautui elokuussa 1945, kun atomipommit olivat tuhonneet Hiroshiman ja Nagasakin kaupungit. 7. joulukuuta 1941 japanilaiset tekivät yllätyshyökkäyksen Pearl Harboriin ja tuhosivat Yhdysvaltojen Tyynenmeren laivaston. Muutamia päiviä myöhemmin Yhdysvallat liittyi toiseen maailmansotaan. Yhdysvallat ja Japani taistelivat monta pitkää ja katkeraa taistelua merellä ja maalla Tyynenmeren herruudesta. Sodan käännyttyä lopuilleen japanilaiset koettivat epätoivoisesti pysäyttää Yhdysvaltojen etenemisen Tyynellä merellä.
Japanilaiset itsemurhalentäjät syöksyivät kohti Yhdysvaltojen laivoja kevyillä lentokoneilla, jotka oli lastattu täyteen räjähdysainetta. Nämä kamikatsehyökkäykset upottivat 34 ja vaurioittivat lisäksi 368 amerikkalaista laivaa. Kamikatse-lentäjät. Bushido-sääntö. Yhdysvaltojen eteneminen. Syyt ja seuraukset. Hiroshima. Yhdysvallat pudotti 6. elokuuta 1945 ensimmäisen atomipommin japanilaiseen Hiroshiman kaupunkiin. Kun pommi räjähti, taivaalle kohosi jättiläismäistä sientä muistuttava valkoinen pilvi 15 kilometrin korkeuteen. Sokaiseva valonvälähdys leimahti yli koko kaupungin. Hiroshimasta jäi jäljelle vain raunioita ja tuhkaa. Räjähdys surmasi välittömästi 80 000 ihmistä. Lähi-Itä vuodesta 1918. Turkin ottomaanien valtakunta taisteli ensimmäisessä maailmansodassa hävinneiden puolella ja hajosi. Britannia ja Ranska jakoivat valtaosan sen maista keskenään Kansainliiton mandaatteina. Turkista tuli tasavalta, jonka johtajana oli Kemal Atatürk. Palestiinan arabien ja sinne muuttaneiden juutalaisten suhteet kärjistyivät yhteenotoiksi. Ottomaanien valtakunta. Ottomaanien valtakunta hajosi ensimmäisen maailmansodan lopussa. Siitä syntyneet uudet maat muodostavat nykyisen Lähi-idän. Ottomaanivaltakunnan jäänteistä syntyi Turkki. Vuoteen 1920 mennessä entisestä ottomaanien valtakunnasta oli muodostunut uusia maita. Irak, Transjordania ja Palestiina joutuivat brittien valtaan. Ranska hallitsi Syyriaa ja siihen kuuluvaa Libanonia. Turkin ottomaanivaltakunnan pääkaupunkina oli Istanbul, entisen Bysantin keisarikunnan Konstantinopoli. Ottomaanivaltakunta hajosi, kun se asettui ensimmäisessä maailmansodassa hävinneelle puolelle. Turkin tasavalta syntyi vuonna 1923, kun turkkilainen kenraali Mustafa Kemal syöksi viimeisen ottomaanisulttaanin vallasta. Uuden Turkin pääkaupungiksi tuli Ankara. Palestiinan kysymys. Etelä-Afrikka. Etelä-Afrikka oli 1800-luvulla brittien ja buurien hallinnassa. Briteillä oli Kapmaan ja Natalin siirtokunnat. Buurit hallitsivat kahta itsenäistä tasavaltaa, Transvaalia ja Oranjen vapavaltiota.
Kun britit alkoivat laajentaa siirtomaavaltaansa, eli imperiumiaan, suhteet buureihin kiristyivät. Viimein syttyi buurisota vuonna 1899. Se päättyi brittien voittoon. Osapuolet solmivat rauhan ja 1910 entiset buurien tasavallat ja Britannian siirtomaat muodostivat Etelä-Afrikan unionin. Suuri vaellus. Etiopia. Lokakuussa 1935 Italian diktaattori Benito Mussolini päätti hyökätä Koillis-Afrikassa sijaitsevaan itsenäiseen kristittyyn Etiopiaan. Hän lähetti sinne suuren, nykyaikaisella tykistöllä varustetun armeijan. Italian ilmavoimat pudottivat pommeja ja myrkkykaasua huonosti aseistettujen etiopialaisten niskaan. Etiopialaisten tiukasta vastarinnasta huolimatta italialaiset valtasivat pääkaupungin Addis Abeban toukokuussa 1935. Keisari Haile Selassie pakeni maasta. Italian valta kesti vain 5 vuotta. Britit kukistivat italialaiset 1941 ja palauttivat Haile Selassien valtaan. Kansainliitto. Intian itsenäistyminen. Britannia hallitsi nykyisten Intian, Pakistanin ja Bangladesin aluetta vuoteen 1947. Intian kongressipuolue aloitti Mahatma Gandhin innostamana itsenäisyystaistelun. Puolue halusi itsenäistyä yhtenä maana, mutta lopulta sen oli taivuttava alueen jakoon, joka loi 2 valtiota, hindujen Intian ja muslimien Pakistanin. Itsenäisen Intian ensimmäinen pääministeri oli Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru. Taistelu itsenäisyydestä. Itsenäisyyspäivä. Lipunnoston suunnittelu perustui olettamukseen, että paikalle tulisi noin 30 000 ihmistä. Suunnittelijoiden kannalta sattui niin ikävästi, että väkeä tuli lähes 300 000. Meitä ympäröi äärettömän onnellinen ihmishälinä. Väkijoukko oli täyttänyt kaikki tuolit, seisoi selkänojilla, käsinojilla ja istuimilla. Suunnilleen 6 intialaista joka tuolilla. Tässä virrassa kaikki sulautui valtavaan sopusointuun. Lukemattomien ihmisten haluun päästä lipputangon lähelle keskelle kenttää. Äkkiä hurraahuudot paisuivat kiljunnaksi ja seisoma paikaltani näin vilahduksen kenraalikuvernöörin vaunuista ja hänen henkikaartistaan.
Vaunut ja saattuet pääsivät viimein nykäyksittäin noin 10 metrin päähän lipputangosta. Näin kenraalikuvernöörin ja Lady Mountbattenin nousevan seisomaan ja vilkuttavan väkijoukolle, joka hurrasi ja vilkutti takaisin. Pääministeri Nehru koetti epätoivoisesti saada aikaan järjestystä ja raivata vähän tilaa, mutta hänen vetoomuksensa kaikuivat kuuroille korville. Niinpä Mountbattenille ei jäänyt muuta keinoa kuin pysyä vaunuissaan ja tervehtiä sieltä lipunnostoa. Juuri kun lippu liahti auki, alkoi sataa kevyesti ja taivaalle ilmestyi sateen kaari, jonka värit sointuivat lipun sahramin keltaiseen, valkoiseen ja vihreään. Kiinan mullistukset. Kiinasta tuli 1911 tasavalta. Hallitus oli heikko, joten suurin osa maata joutui sotaherrojen käsiin. Vuonna 1926 Chiang Chieshi, Chiang Kai-shek, nousi Kiinan kansallismielisten johtajaksi. Hän perusti kansallisen hallituksen, joka sai sotaherrat kuriin. Hän joutui kuitenkin sekä taistelemaan japanilaisia maahantunkeutujia vastaan, että käymään sisällissotaa Kiinan kommunistien kanssa. Kommunistit voittivat sodan 1949 ja saivat Kiinan valtaansa. Japani hyökkää Kiinaan. Nanjingin verilöyly. Kiinan mullistus. Vallankumous ja sisällissota. Natsi-Saksan juutalais.